mitään hän en missään vaiheessa maistellut, että nyt täysin herran käsiin annan tämän tehtävän. No mutta, sehän on maanama. No kerropas mamma päivän mietelause. Päivän mietelause. Kyllä. Minä rakastan lapsia ja lapsen lapsia. Sepäs mukava kuulla. Et ei ole mitään vihan tunteita tullut tielle tai mitään muutakaan. No ei ole. Ihanaa. Eikä tule. Mm. Täällä on jaksettu mylsällä porskuttaa menemään. Joo, mylsällä on oltu kauan. No sä oot kyllä varmasti yksi pitkäikäisimpiä myllykoskelaisia, jotka on asunut täällä koko elämänsä käytännössä. Ihan varmasti kaikki pitkäikäisin. Ei täällä ketään näin vanhaa ollut. Niin, enää. Ja vaikka olisikin, niin onko asunut koko elämää täällä? Ei se... Niin, ei me uskokaan, että täällä on. Voisin sitten sanoa, että sinä oot niinku aidoin mylsäläinen. Niin, olen ihan aidoin. Minä olen syntynyt Myllykoskella Heikkilän talossa. Ja siellä on synnytetty. Katso, ei ollut mitään silloin synnytyslaitoksia. Se oli Heikkilän talo, missä minä synnyin. Ja nyt siitä on niin pitkä ikä, että ei uskois. Mut mulla oli kyllä hirveän miellyttävä isä sekä miellyttävä äiti. Ja ihan semmosia ylineroja ne oli, että kyllä se suvussa kulkee. Työkin olette siitä sitten perineet. Mm. Missä se meidän isäntä muuten on? Pihalla ihmettelee keinussa hänet näin. Jai, jasso. Joo. Joo, se meni tuulettamaan sinne. Mm. Mm. Ruokaa laitettiin mamma uuniin. Hyvä. Taas uudenlainen ruoka, että mamma pääsee taas maistelemaan uusia makuja. Justinsa. Sehän on oikein hauskaa, että aina saa jotain uutta ja hyvää. Mm. Ja terveellistä. No sitä nämä murruvat kyllä yleensä on, että niistä ei kyllä epäterveellisyyttä löydä kirveelläkään. Joo. Kasvirasvoja niissä ja vihanneksia, iso skaala ja aina löytyy papua ja jotain tämmöistä ja täysviljaa. Niin kyllä ne terveellisiä on nuo murruvat. Aivan. Ainoa semmoinen on, että suolaa niissä saattaa olla jonkun verran, mutta sitä nyt pitää ruuassa ollakin, muuten se on pahaa. Se on totta, että suola on elämän leipä. Niin, suola on elämän leipä. Kaikki luopiot, ketkä haukkuu suolaa, niin kuunnelkaa 92-vuotiaasta. Hän ei voi olla väärässä ja jos hän tähän astikin on suolan voimalla elänyt, niin sit se on niin. No miehän on kun oli joku semmonen, mikähän mie muista. Minut vietiin ambulanssisairaalaan ja huomattiin, että suola on loppuun kokonaan. Mm. Ja tuli semmoinen hätä, kun ne kuule molempaa kättä yhtä aikaa. Ja ne sanoi, että koskaan kun sinä pääset täältä, niin muista, että suolaa et lopeta. Mm. Ja olen muistanut. Mm. Minä aina monelle, kun sanon laittaa ruokakin, niin se on niin tuimaa, että huh! Mies sanoi, että mulla on, no suolapurkki on tuolla, ole hyvä ja hae. Minä haen suolapurkin ja lisään suolaa ja syön. Mm. Kyllä. Ja on puolta maukkaampaa vielä. Niin. No. Hyvä juttu. Päätetäänkö me mamma tähän raporttiin? Vai onko jotain historiallista tarinaa mielessä kielessä? En minä nyt. Tällä kertaa oikeastaan muista mitään historiallista tarinaa. Sitä on niin pitkä tie. Mm. Ja usein se käytävä liukaskin lie. Tämä oli hyvä. Hyvä saatesana. No niin, morjesta. Morjesta, morjesta. Kattokaa miten innoissaan se on.
Kiitos mamma hienosta esityksestä. Kiitos, kiitos. Kyllä oli ihana esittää teidän kanssanne. Oli kyllä hieno nuoruuden muistoja, voi herra Jumala. Oli kyllä hieno performanssi. Kun ajattelee, että minä olen ollut silloin sellainen pieni tyttö, kun minä ton sain ton. Tämä on kyllä mun oma. Onko se sinun? Ei ole sun tää. Niin, mutta minulla on ollut toi sitä. Minä olen ihmetellyt, että kun minä olen soittanut historiassa, okay, että kai se soitti pamppu. Kerran se on pamppu, kerran se on harppu. Pari päivää sitten se oli ukulea. Ei oikein tiedä, no mitä niin, se mamma on soitanut. Mandoliini siellä ainakin on. Joo, se oli mandoliini, mutta se... En mä tiedä, soitinko mä sit yhtään, mutta sit ukulelehan me soitin. Ai, oliko teillä ukulele? Mamman mielestä oli. Oli, vai niin ainakin historiassa lukee. Jos se oli kitara. Niin, no en mä tiedä. Oli niillä kitara. Mamman sukulaisetkin on sanonut. Ja ne on luotettava lähde. Mikäs mammalla on siellä jaloissa? Täälläkö? Mm. Tuo valkoinen juttu. Tää on hierontalaite. En minä muuta tiedä. Tämä... Luumuinen. Tämä hiero jalkoja. Loistavaa. Näitähän siellä nyt, miten lihakset on. Ossi ei uskalla tällä lailla lyödä jalkoja, kun se repiää. Mamma hakkaa ja äiti oikein mitään. No, en oikeastaan. Kyllä onko... minun täytyy sanoa, että pitkä elämäntie, mutta vaikea elämäntie, mutta helppo elämäntie. Mm. Meillä on sama lääkäri, niin se on sanonut. Kaisan paperit on niin loistokunnossa, mutta kuule suuri, sinun paperissa ei ole loistokunnossa. Oi ei. Oliko mamma ennen vanhaa kaikki paremmin? No ei varmaan ollut köyhyyttä, hän oli hirveästi. Aina kun siellä maailmassa on niitä ennen vanhaa vouhottajia, niin... Jos 92-vuotias sanoo, että ennen vanhaa ei ollut kaikki paremmin, niin se on aika semmoinen niinku vakavasti otettava lähde silloin. Joo. Ei voinut mitenkään olla paremmin. Mm. Kyllä nyt hyvinvointivaltio voi hyvin ja muuta. Kyllä. Voi syödä, jos tulee nälkä, eikä tarvitse nähdä niin nälkä. Niin on. Eikä tule enää outta ja varmaa. Eikä tuu enää paksuja varpaita, kun on liian pienet kengät. Mä sanois muuta. Toi mun jalas ei ois mitään vikaa, mutta kun ei kenkä sopinu. Mm. Sota-aikana ryssä tuli meille. Mm. Ja tappi. Vei kengät. No se kun meni meidän talon, tiedät se Heikilän talon päältä, niin siitä ei ollut kuin 10 metriä. Ja minä vilkutin sille ja isä tuli ja sanoi, herra Jumala, no ryssii siellä tyttökulta tupaa. Ja kyllä minä menin tupaan sitten, kun mä tajusin, että ne on ryssiä. Mistäs mä tiesin, että ne on paholaisia? Mm. Eihän mulle varmasti kerrottukaan, että sota oli syttynyt. Että syttynyt on sota julma vihan liekki leimua. Punainen on Harjun suon kulma lato siellä valajaa. Ja sitten, että meidän isä oli siellä Harjun suon ladossa. Sen täytyy lähteä piiloon, kun ne vainos ne ryssät. Ja se oli sit siellä. Niin tapahtuu ja... tää kätevä takauma sinne sisällissodan puoleen, mutta kuitenkin. Niin sitten ne ampuvat sinne ja kauheasti. Niin ne yritti ampua meidän isäni. Niin ne oli sanonut, että sillä oli liian pitkät jalat, ei sit kukaan kiinni saanut. Eikä sitä saanut kiinni. Mut sit tiedät, se kaksi siitä tuttua meidän isälle, niin ne on sanonut, että eihän ole mitään vihollisia.
ja tulivat siihen, kuule siihen näkyviin. Tiedät siellä, ne mun otti kurkusti ja tappoi ne. Ja nyt se on kyllä muistopaikkani siellä. Tänä päivänäkin. Että paljon on kärsitty ilua ja nälkää. Nyt sieltä tuli Suomen kaartin marssi. Aha. Mikäs tää runon tai tämmönen lorun pätkä oli, missä torppa paloo? Osaatko sanoa siitä? Toi oli ihan mielenkiintoinen, koska se selvästi liittyy tähän tiettyyn tapaukseen, että onko tämä nyt jotain runonlaulanta perimätietoa, että Harjun suolaidassa torppa palaa ja... Osaatko sanoa, mistä tää oli peräisin, minkä äsken tuossa lorutit? Se on varmasti siinä totuudessa. Siellähän paloi se torppa siellä Harjun suolaidassa. Torppa paloi. Ja sit siinä meni kaksi ihmistäkin vielä, kun ne sanoi, että hän on nyt Brysse pahate ja meidän isä sanoi, että ja nyt menette. Ja haukutteli niitä mukaan, mutta eihän se saanut. Ei se sitten pelastu sieltä. Voi voi, jos ei olisi pelastunut. Mekin oltais erinäköisiä. Niin, ihan varmasti. Mamma on? Ei ollut vielä 1918 mammaa. Kun isä lampunosti ja äiti kännypäissä sen särkin. Mut minun äitini ei ollut kyllä koskaan kännissä. Se oli aina selvinpäin. Se oli semmonen himoraittius. Raivoraittiita. Aikaraittiita. Mutta kun mamma ei joskus sanonut, että siinä on ollut joku semmonen, mikä liian pommituspäiväkirja. Niin on ollut pommituspäiväkirja. Mihin olet merkannut ilmahälytyksiä? Joo, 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 varmasti olen. Kyllä me kaikki. Mikä teillä oli, mamma, teillä kotona tämmönen, oliko teillä jotain aatteellista vakaumusta teidän kotona? No oli niin isänmaallista, että hyvänen aika, että Suomi on aina Suomi ja sinä paholainen siellä ylhäällä menet helvettiin. Tehän sinnekään kuulemma kutsuta ketään. Raivoraittiita ja isänmaallisia. Oikein, ne oli todella, mun vanhempani olivat raivoraittiita ja isänmaallisia. Joo. Ja sen minä olin... Ei ollut sosialisteja. Ei. Ei alkuunkaan. Ja sen kaiken minä olen kyllä perinnyt. Joo. Sinivalkoiset sukkaiset. Niin on. Tule Suomen lipun veri. Miksi ei olisi sukissakin? Mamma on isänmaan asialla. Kyllä, täällä en monta kertaa, kun jossain tuon mennään, niin olenhan minä nyt käynyt siellä ulkomaillakin, niin minä sanoin, että kuna Herran päivän minä tänne tulisi. Että Suomi on aina Suomi. Hyvä. Päätetäänkö raportti tähän? Päätetään. Hei hei. Hei hei.